Tervetuloa Wildskin podcastin pariin. Mä oon Antti Pietilä ja tänään mulla on vieraana Kai Kraas. Kai Kraas on CRM-asiantuntija ja vaikuttaja, konsultti. Crementum Oy on sun oma firma. Sen lisäksi sä oot Cloud Rivenissä, pidät myynti 2.0 blogia ja niin poispäin. Tänään meillä on aiheena CRM vuonna 2019, eli puhutaan siitä, että mikä CRM:n rooli, mikä sen paikka tänä päivänä on ja miten se on muuttunut viime vuosina. Samaan aikaan kun myyntikin on muuttunut, niin CRM:n rooli on muuttunut. No niin, lähdetään liikkeelle. Eli mennään alkuun. Mistä CRM lähti liikkeelle? Joo. Tosiaan sitä historiaa, ihan alkupistettä on, niin on tutkinut, sitä on pikkasen vaikea löytää. Siis 80-luvullahan sitä ruvettiin jo kehittämään, mutta ehkä se isoin alkusysäys oli 93, kun tuo Siebel tuli markkinaan. Mutta silloinhan se oli niin kuin täysin erinäköinen kuin nykypäivänä. Joo, siis sen aikaisesta niin kuin ajattelusta, niin CRM kuvattiin hyvin, hyvin laajaksi ajatteluksi. Ja siellä oli niin kuin asiakaspalvelujärjestelmät ja kanta-asiakasohjelmat, lojaltikuviot ja myynnin automaatio, Salesforce Automation, joka taas tänä päivänä CRM ainakin niin kuin myyntiä tekevissä yrityksissä, niin usein tämä SFA on suurin piirtein sama kuin CRM. Kyllä. Niin kuin kategoriana. Mitäkö se Siebelin kuvissa on se, kun 20 järjestelmäosio on jaettu CRM-teoria, josta vain yksi edustaa sitä, mitä me nyt tänä päivänä mielletään ehkä CRM:ksi. Joo, näin on. Tietysti, ja vaikka se onkin kapeampi alue ja käsite kuin sinä päivänä, niin silti se on kuitenkin niin kuin käyttäjämäärällisesti, niin sehän on räjähtänyt sen käyttöön. Se on melkein, voisi sanoa, että lähestulkoon joka yrityksessä nykypäivänä pakollinen. Ja tietysti se on helpottanut tämä käyttöönotto. Tai tämä pilvipalveluiden tuleminen on helpottanut käyttöönottoa merkittävästi. Että se on tullut tavallaan, se on tullutkin jonkaisen yrityksen ulottuville ja hinnat on laskenut tietysti ihan murto-osaa siitä, mitä ne oli silloin aikoina. Jos ajatellaan siitä, että jos niin kuin CRM-hypen aikana niin nähtiin sen hyvinkin niin kuin pirstoutuneeksi tontiksi. Ja kyllähän se edelleenkin kuluttajapuolella niin voi olla hyvinkin monimutkaisia härpättimiä isoissa organisaatioissa, jos sitä haluaa CRM-teorian kautta katsoa. Tietenkin ne itse ehkä kuvaa niitä järjestelmiä vähän toisiin tontteihin kuin CRM-labelin alle. Mutta sitten myyntiin tekevissä, erityisesti B2B-yrityksissä, niin CRM-rooli on, voisi sanoa, että on tullut nämä niin kuin isot Salesforce, Microsoftit, YMS, jotka niin kuin voisi sanoa sen keskisuuren yrityksen ja sitä suuremman niin kuin koko myynnin paletti ja sitten yksinkertaisempia Pipedrive ja muita, jotka on, niin kuin lähtee vielä oikeastaan sen yhden tontin vielä kapeammassa tontista, esimerkiksi pipelinein hallinnasta tai tämän tyyppisestä pyörittämään. Et yrityksillä on niin hirveän erilaisia tarpeita, niin yksinkertainenkin tuote voi toimia. Että se, minkä takia aikoinaan kiinnostuin CRM:stä, oli se, että silloin kun CRM:iä ruvettiin toimittaa enemmän, niin niitä aika paljon käsiteltiin niin kuin toimitusmielessä ihan perinteisen tietojärjestelmän näkökulmasta. Ja CRM-toimitus tai sen hankkiminenhan se on hyvin lähellä liiketoimintaa ja se on paljon toimintamalleja tämmöisiä. Että jos sitä ei puhtaasti käsittelee tavallaan ihan perinteisenä tietojärjestelmäprojektina, niin siinä on aika iso mahdollisuus, että se menee niin kuin pieleen se projekti. Joo, siis monissa organisaatioissa edelleenkin valitettavasti niin kaikki, missä on tekkiä, niin menee IT-hankkeeksi. Ja kuitenkin ehkä voisi sanoa, että nuorempi polvi tänä päivänä näkee sen, että tekki on luonnollinen tapa tehdä asioita helposti ja liiketoiminnan kehittäjän ydinosaamista on myöskin taivuttaa sitä bittiä johonkin uuteen muotoon. Eikä niin, että bittinikkarin tehtävä yrittää ymmärtää sitä liiketoimintaa. Just näin, no. Mut mennäänkö sitten siihen, että mitä CRM on, niin voi sanoa, että ollut. Nythän se myynnin iso muutos on ollut myynnin ja markkinoinnin
iso muutos ollut siirtyminen outboundista, puhtaasta niin kuin yrityksen aloitteesta lähtevästä tekemisestä yhä enemmän sisältömarkkinointi inbound-pohjaiseen kuvioon. Tällähän on nyt ollut verraten iso muutos siihen, että miten CRM:n paikka tai CRM-rooli on niin kuin asettunut. Jos lähdetään voisi sanoa, että visiosta, mikä tämä unelmasta, CRM-unelmasta, joka oli vielä muutama vuosi takaperin, jolloin CRM:ään pyrittiin tuomaan kaikki tieto yrityksen sisältä. Se kisa oli siinä, että kuka saa eniten niin kuin järjestelmiä integroitua ja eniten sitä jo hallussa olevaa dataa tallennettua, niin miten sä sitä puolta näet? Joo, se oli tietysti yksi tavoitetila nimenomaan saada vähän niin kuin sitä master-data-hallintaa asiakastiedon osalta kuntoon. Sitten toinen ehkä, ei nyt ääripää, mutta toinen puoli, mikä on ollut tärkeää, se on ollut se myyjän aktiviteettien seuranta. Semmoinen ajatus, että mitä enemmän teet aktiviteetteja, niin sitä enemmän saat myyntiä. Ja se maailma on jonkun verran muuttunut nykypäivänä. Niin eikö siis tuossa ollut tavallaan se, niin kuin toisaalta se järjestelmissä olevan datan yhteen kerääminen, mutta toisaalta se organisaation hallussa olevan, mutta ihmisillä olevan datan saaminen järjestelmiin. Kyllä. Ja asiakaspalvelu haluttiin myyntiin, haluttiin saada sinne ja aika monet vissiin uppuutuivat aika syvällekin noihin projekteihin saamatta sitten loppujen lopuksi kauhean suurta menestystä. Niin, että se loppupeleissä kuitenkin sitten ne haasteet kulminoitu siihen tavallaan sen muutoshallintaan. Mm. Että saiko sen asiakaspalvelun, saiko ne ihmiset syöttämään sitä tietoa, saiko sen kaiken datan sen sisään. Että se tekniikka ei tätä ongelmaa ratkaissut. Ja joissain organisaatioissa pystyt tiiviämään sen muutoshallinta hyvin läpi, mutta tietysti paljon esimerkkejä siitä, että niinku saatiin just sen verran vähän dataa sisään, että siitä järjestelmästä ei ollut hyötyä. Ja siinä on tavallaan sen myyjän työtä välttämättä helpota se, että hän käyttää aikaa kirjanpitohommiin. Niin, kyllä. Ja sitten tietysti ne integraatiot vielä epäonnistui, niin siinä monessa organisaatiossa oltiin, ja ollaan vielä nykypäivänä siinä haasteessa, että sitä tietoa täytyy syöttää niin moneen järjestelmään, että jos myyjän täytyy valita se, että mikä on se järjestelmä, mihin hän sen asiakastiedon syöttää, niin hän syöttää sitten sen järjestelmään, on pakko syöttää, joka liittyy niin kuin laskutukseen, joka liittyy niin kuin operatiiviseen toimintaan. Mm. Ja tämä ajatus mun mielestä oli aivan hyvä, mitä sanoit, että on pyritty siihen, että kerätään tietoa niin kuin siihen asiakkuudenhallintajärjestelmään mahdollisimman monesta järjestelmästä, luodaan sitten masteranta. Ehkä se iso haaste on ollut se, että se on aika haastava työ, se integrointi. Se on järkyttävän haastava työ erilaisten tietojärjestelmien, mitä monimutkaisempi business, mitä enemmän erilaisia liiketoimintoja, mitä enemmän erilaisia myyntiprosesseja. PK-yritys ei välttämättä yhtään sen yksinkertaisempi kuin suuri yritys. Mm. Suurilla yrityksillä jopa on niin kuin selkeimmät prosessit ja niissä on riittävät volyymit, ne on helpommin yhdistettyissä, mutta niiden erikoistapausten ja muiden määrä on niin kuin ihan älytön. Ja sitten jos ajattelee, juttelee myyjien kanssa, myyntijohdon kanssa, niin yksi keskeinen ongelma edelleenkin on, että ei koetaan, että ei haluta olla kirjaamassa, koska sitten koetaan, että siitä ei ole lisäarvoa. Mm. Ja usein se onkin johdon tavoite on seurata myyjien työtä ja saada niistä dataa, mutta se datavaatimus samaan aikaan sotii sitten myyjän myyntitavoitetta vastaan. Et sun pitäisi käyttää sen sijaan, että sä otat puheluita tai tapaamisilla, niin sun pitäisikin käyttää sitä aikaa siihen, että sä kirjaat järjestelmän, että millä tapaamisella sä olit ja mitä siellä puhuttiin ja mitä sä soitit ja niin poispäin, joka ehkä osittain liittyy siihen, että järjestelmät ei useinkaan ole, no jää usein liian geneeriseksi ihan omaan myyntiprosessiin, eli ne ei ole niin helppoa kuin ehkä toivoisi. Mm. Mä oon ainakin törmännyt muutaminkin suomalaisen startuppeihin, jotka on yrittänyt ratkaista mobiiliäpillä, äpillä, joka taas kytkeytyy CRM, että päästä siihen, että se kirjaaminen tapahtuisi jossain määrin automaattisesti. Mutta jotenkin vaikea nähdä, että ne toimisi keskimääräisessä niin kuin erikoistapauksessa. Niin.
Että varmaan sitten monella tulee mieleen, että no mikä on nyt sitten ratkaisu siihen, että tämä saataisiin semmoiseksi tämä kokonaisuus, että niin kuin, et olisi vain yksi paikka, niin kyllä lähtee siitä integraation suunnittelusta ja siitä, että tehdään siitä niin kuin, voisi sanoa minimum viable solution, että tavallaan, että ei ylitä liian monimutkaista integraatiota, että tehdään se integraatio, koska se on tärkeää, että myyjän ei tarvitse niitä tietoja syöttää useaseen paikkaan, mutta tehdään siitä niin riittävän yksinkertainen, että se on helppo niin kuin toteuttaa, koska monesti integraatioiden osalta niin aliarvioidaan se työmäärä. Just, että miten hallitaan esimerkiksi virhetilanteita ja niin edespäin. Niin nimenomaan erikoistilanteiden hallinta. Niin. Niitä erikoistilanteita on ihan mieletön määrä, jos ajatellaan vaan sitä perusprosessia. Niin se perusprosessi on vielä helppo. Kyllä. Mutta itsekin parissa sadassa järjestelmäprojektissa ollut vetäjänä, niin kyllä se vaan aina kaatuu niihin detaljiin, se monimutkaisuus tulee sieltä. Että... Kyllä. Mutta tässäkin niin onneksi nämä uudet pilvi-integraatiotyövälineet niin helpottaa tätä, tämän niin kuin kokonaisuuden hallintaa. Ehkä tämä on yksi, että ei vielä yrittää liikoja, ei vielä yrittää liian monimutkaisia asioita hallita. Et edelleenkin annetaan sille manuaaliselle työlle tietty, kyllä, tietty juttu, kirjataan olennaiset, ei kaikkea. Kyllä. Ei yritä. Siinä toki jää jonkun verran sinne myyjän päähän, mutta sitten jääköön. Se tieto kuitenkin vanhenee hyvin äkkiä, että sen arvo on, niin kuin kirjaamisen arvo on aika heikko kuitenkin, jos mennään niin kuin perustiedon, kyllä, jälkeen laajempaan tietoon, että tarviiko ihan joka puhelua tallentaa. Niin silloin lyhyellä tähtäimellä sillä on merkitys, mutta sillä ei pitkällä tähtäimellä mitään merkitystä, onko siitä puhelua tallennettu sinne. Mutta tämä on just se haastattavaa, että jos se vaan törkätään sinne IT:hen se projekti, että okei, että nyt me tarvitaan tämmöinen CRM. Se monesti menee niin kuin hyvin tekniseksi, että sen sijaan, että miettää sen sijaan sitä myynnin johtamista ja sitä, että no, okay, miten se maanantai tai perjantai, milloin sitä myyntipalaveria pidetään, mikä on se tieto, mitä siitä järjestelmästä halutaan ulos. Mikä on se tieto, mitä johto tarvitsee, mitä hallitus tarvitsee. Ja sitten vielä sen jälkeen, kun se tieto on niin kuin selvillä, että okei, nämä on ne jutut, ja sitten vielä mietitään, että onko se semmoisia niin kuin asioita, jotka niin kuin käytännön kannattaa hankala saavuttaa. Ja minimi, mitä tavallaan niin, yritetään kirjaamaan minimi, se mikä on niin kuin ehdoton minimi, ja ajatellaan myöskin se myyjäduuni, että kaikki ylimääräinen on pois sieltä, myyntityöstä, kirjataan vaan se, mikä helpottaa myynnin johtamista, mikä helpottaa myyjän omaa organisoitumista, mutta jätetään se sitten siihen. Joo. Ja kaiken tämän jälkeen sitten vielä valitettavan usein käy niin, että okei, sitten on CRM tehty, on tavallaan niin kuin hyvin määritelty liiketoiminnan puolelta ja niin edespäin. Ja sitten kun se maanantai tulee, kun on se myyntipalaveri, niin sitten se myyntijohtaja nappaa se Excelin käteen ja sitten se rupeaa sinne kirjaamaan asioita ja siihen kaatukin se koko CRM-projekti. CRM-käyttöönotto. Joo. Ja tämä nyt on sanotaan ehkä yleisin haaste, mitä mä oon nähnyt tavallaan, että sit se ei kuitenkaan jalkaudu sen asiakkuuden hallintajärjestelmän käyttöön sinne myyntityöhön riittävällä tasolla, oliko se myynnin johdon puolesta. No nyt sitten tässä iso myynnin muutos tässä on ollut se, että tämä visio, mistä me nyt puhuttiin, niin oli se unelma, jonka perässä niin CR-maailmassa juostuu viimeiset 15 vuotta tai jotain. Just näin. Pyritty keräämään sitä tietoa yhteen paikkaan ja unelmoitu siitä, että kun se on olemassa, niin me pystytään ohjaamaan sitä. Se realismi ehkä alkoi siinä vaiheessa, kun alkoi tulee sisältömarkkinoinnit, inbound-markkinoinnit, markkinoinnin automaatiot ja asiakkaan käyttäytyminen rupesi muuttumaan. Me ei enää hallittukaan sitä ostoprosessia. Me ei oltu se aloitteen tekijä, joka soitti sen kylmäpuhelun, jonka myyntiprosessi lähti sieltä alusta päin liikkeelle, vaan tai toisinpäin, että olemassa oleva asiakas halusi ostaa lisää, jotka on niin kuin kaksi simppeliä keissiä, vaan yhtäkkiä meillä oli tilanne, että meillä uudet asiakkaat, niin yhä enemmän oli tutkan ulkopuolella ja yhtäkkiä ne ilmestyisi, niin sitten taas katosi ja meillä ei ollut kontrolli sitä myyntiprosessista. Jos ajatellaan, että en aikaisemmin myyjä omisti sen myyntiprosessin. Silloin se oli myyntiprosessi, jonka prosessi oli myyntiprosessi.
ei ostoprosessi. Tänä päivänä se on yhä useammin ostoprosessi, kyllä, jota joo. myyjä pyrkii tukemaan, mutta se ei välttämättä aina voi edes ajatella, että se on prosessi, jota myyjä pystyy hallitsemaan. Ja tämä rupesi muuttaa sitä maailmaa. Ja toisaalta niin kuin markkinoiden automaatiohankkeessa, jota lähdettiin rakentaa tuon niin vanhan ajattelun päälle, niin törmättiin hyvin äkkiä siihen, että se data ei ollut riittävä laadukasta, niin niitä pystyisi automatisoimaan. Mm. Mä itse ollut hankkeessa, B2C-puolessa on ollut erittäin hyvä datanhallinta, niin siitä huolimatta nämä hankkeet oli lähes mahdottomia viedä läpi sen takia, että sitä niiden ohjausehtojen määrittely, niin kuin tosiasiassa, niin kaatui aina siihen, että sinne lipsahti aina sinne kohderyhmään niin kuin mieletön määrä väärää jengiä. Mm. Ja me saattoi olla 5 ihmistä puoli päivää miettimässä yhden sähköpostiketjun yhden vaiheen poimintaehtoja CRM:stä. Se on niin kuin absurdia, minkälaisia panostuksia, niin kuin suunnittelupanostuksia käytetään silloin. Joo, tässä nyt sitten korostuu, että jos ajattelee just tämä haaste, että sen datan, okei, nyt meillä on kahdenlaista niin kuin inbound-prosessia, yksi on sisältömarkkinointi, joka on tietysti paljon haasteellisempi, siinä tarvitaan niin kuin hyvää sisältöä, hyvää kohdeyleisöä, pitää olla hakukoneoptimointia tälle, että porukka löytää sen sisällön, eli löytää organisesti sen materiaalin, mutta jos ajatellaan tämmöistä perinteistä markkinointiautomaatiossa, kerätään kohderyhmää ja ruvetaan lähettämään sähköpostia niille, niin siinä tietysti korostuu se niin kuin datan laatu ja se, että onko se data segmentoitu sillä tasolla. Mm. Että se henkilö, kun saa sen sähköposti, niin se oikeastaan toivoi sitä jo siltä yritykseltä. Mm. Ja nyt sitten tämähän on se haaste, tämä data, monessa organisaatissa sanoin, pystytäänkö keräämään. Ja silloin se CRM sisällä täytyy rakentaa sellaiset prosessit, että se data kehittyy oikeaan suuntaan, että se segmentoituu. Mm. Ja sitten taas tullaan ihmisiin, että miten sitä segmentoidaan, mitkä on ne prosessit. Joo, siis sanot, että se niinku käytännössä on järkyttävän vaikeaa. Ja tavallaan se pointti nyt markkinoinnin automaation mukaan tulon myötä, inboundin, sisältömarkkinoinnin, oikeastaan nämä kaikki kolme yhdessä, että jos menetään joku pois, niin sitten puhutaan toisesta asiasta, niin se on tuonut sen, että me saadaan asiakkaalta paljon enemmän kosketuksia. Tulee nyt blogijuttu, tullaan lukemaan ehkä viikoittain, on podcasti, on video, on monta asiaa, jonka takia saadaan se asiakkaan kosketus, jota pystytään mittaamaan, missä kautta me saadaan ehkä 10-kertainen määrä, tai 20-kertainen määrä dataa verrattuna siihen, mikä on niin kuin perinteisesti myynnin aktiviteetin mittaamista tai transaktioita, että mitä on ostettu ja niin poispäin. Lisäksi, kun se on automaattisesti kerättyä, niin se on laadullisesti ei ole niin suuri ongelma. Mä en sano sitä, etteikö se CRM-datalla ole merkitys, sillä on suuri merkitys, mutta se ongelma ei ikään kuin todella vaikea ratkaista sieltä, kun siitä puuttuu niin paljon sitä asiakasymmärrystä. Ja sitten kun siihen lisätään tämä tracking-pohjainen data, niin sen jälkeen se homma voi ruveta rokkaamaan. Ja hyvin monissa tapauksissa pelkkä se tracking-pohjainen data riittää siihen. Kyllä. Me tarvitaan vain yleiset segmentit, tyyli, että ketkä on asiakkaita ja ketkä on prospekteja. Joo, tietysti niin kuin ihan semmoinen perusasia puuttuu monesta järjestelmästä, että kun myyjä menee katsomaan niitä liidejä, se miettii, että mitä näille liideille tehdään, että sieltä oikeasti näkyy, onko tämä inbound vai outbound liide, eli onko tämä tullut jotenkin markkinointiautomaation kautta, ja jos on tullut markkinointiautomaation kautta, niin et no mikä on ollut se kampanja, mikä sen on tuottanut, vai onko tämä sitä outbound dataa, jonka myyjä on itse tuottanut. Ihan semmoinen perustieto monesti puuttuu niistä liideistä, että se myyjä ymmärtää, kun se katsoo sitä omaa liidikantaansa. Sekin jo sitten auttaa. Ja sitten vielä sen haluan sanoa, että kun moni jotenkin ymmärtää tämän markkinointiautomaation väärin, eli kuvittelee, että se jotenkin automatisoi sen myynnin, että sehän, niin kuin tässä kuvasitkin, niin sehän poistaa sen markkinointiautomaation, sen ostoprosessin tai myyntiprosessin, kun mä nimellä haluankaan sanoa, sen alkupään.
Joo, siis automatisoi sen hoitamista niin, että kun asiakas tekee toimenpiteen X, niin sille, lähtee toimenpide Y hoivaamaan sitä kohti pistettä Z. Ja tätä pystytään automatisoimaan, niin se pystytään helpottamaan myyjien markkinoijien työtä. Ehkä jossain määrin jopa akateemista miettii, että onko se kysymys myynnin automaatiosta vai markkinoinnin automaatiosta. Että riippuen oikeastaan kysymys on siitä, että minkälaisia viestejä lähetetään kuin siitä, että niin kuin tuotteena olisi hirveästi eroa. Ja toinen olennainen asia niin on sen tavallaan tuotannon automatisointi, eli helppo sujuva julkaiseminen erilaisia kanavia ja niin poispäin, joka yhdistetty analytiikka tämän tyyppisen, eli tavallaan työn helpottaminen. No. Voisi vielä lähestyä siltä näkökulmasta, että nythän oikeastaan ollaan siirtymässä tuossa inbound-maailmassakin niin pikkuhiljaa kohti 2.0. Puhuin siitä hetki sitten kämpis yhdessä markkinointijohdon tilaisuudessa, että tähän asti inbound on nähty liidin tuottamisena. Mutta liidin tuottaminen on itse asiassa kaikista vaikein osa sisältömarkkinointia, koska silloin me tehdään sitä kilpailua mielettömän määrän, siis laajassa sisältökilpailussa täysin uusien kilpailijoiden kanssa. Siellä on yliopistot ja lehdet ja kaikki muut skabaamassa ja kaikki kissavideot ja Facebookit muut kaveriden sisällöt, josta me skabataan. Ja käytännössä se inboundin merkitys on usein paljon suurempi, jos me muutetaankin sitä, että kun me ollaan saatu se sähköpostioste, eli se on meillä prospektina tai se on meillä asiakkaana, niin silloin me tehdään sisältökilpailu enää siellä asiakkaan inboxissa. Kyllä, ja näin. Nyt se käyttö tulee tuossa siihen, että me saadaan kehitettyä, me saadaan pidettyä asia prospektin mielessä. Se prospekti voi olla outboundilla hankittu, se voi olla kylmässä hoitajalta hankittu prospekti, mutta meillä on vaan saatu vietyä sitä maaliin hyvin nopeasti. Me voidaan kehittää sille uusia tarpeita, tunnistaa trackingin pohjalta, että kun se on kiinnostunut ja jos se kiinnostus vaihtuu esimerkiksi tuotteesta A tuotteeseen B. Niin. Ja ohjata sillä lailla myyntiä, eli myynnin rooli tai CRM-rooli myyjän muistuttajana niin on ehkä vähenemässä ja markkinoinnin automaation kasvamassa. Eli me pyritään inbound-markkinoilla saamaan asiakasaktiiviseksi, träkätä sitä ja träkkäyksen perusteella herättää myyjä toimimaan silloin, kun myyjän kannattaa toimia, eikä niin, että me laittaa muistutus puolen vuoden päähän, että soittelisi Pekalle ja kysy, että onko se aihe taas ajankohtainen, joka on niin kuin dorkaa tekemistä. Keskimmäinen sama koskee asiakkuuksia, eli asiakkuuden hoidossakin niin tämmöiset ajastetut kvartaalitapaamiset sun muut, niin ei ihan tärkeimmissä asiakkaissa järkeviä, mutta sen alapuolella niin äkkiä ne jää tekemättä. Ja taas niin kuin sisällön kautta niin kosketusten tuottaminen on paljon järkevämpää. Se on just näin, että tavallaan että sä voit soittaa just oikeaan organisaatioon, oikealle henkilölle, mutta kun sä teet sitä outboardia, sä olet yleensä just väärään aikaan, just semmoisen hetken, että hän on jotain ihan muuta meneillään ja häntä oikeastaan vaan niin värsyttää se puhelu. Sen sijaan, että sä hyödynnät sitä markkinointi automaatioa, sillä tavalla seuraat analytiikasta vähän, että okei, milloin voisi olla se oikea hetki ja sattumalta soitat sitten juuri oikealla hetkellä, kun hän oikeasti on aiheesta kiinnostunut. Joo, just käsitellyt, ollut sun webinaarissa aamupäivällä miten se oli sitä aihe ajankohtainen? Niin, käynyt vähän siellä sivulla katsomassa asioita ja näin. Että ja silloinhan se palvelee sitä asiakasta, silloin se on niin kuin hänelle hieno asia. Okei, tekin tiedän, että näitä perinteisiä myyjiä, kun soittelee melkein päivittäin, enää en ota niitä puheluita laisinkaan vastaan. Ei vaan pysty, kun se keskeyttää aina ajatuksen, kun joku soittaa väärään aikaan. Se on just näin. Se tulee niin kuin just niin väärään aikaan, kun sen Telian kaverin soitto juuri tässä ennen tätä, kun olin jo vaihtanut Elisalle ja hän soitti, niin toteet, sori, et sitten sattunut soittaa viime viikolla. Joo, ja itse kun on myyjä, ja haluan kuitenkin olla aina kohtelias niille myyjille. Sanoin, että
että siinä menee aina oma aikansa kohteliaasti niin sanotusti lopettaa se puhelu. Se, mutta se on sen takia mä oon joutunut lopettaa niin kuin näiden puhelun vastaanottamisen. Osittain. Kuten myös, siis ajatellaan vielä hetki sitä, jos tuota yhdessä kuoravastauksessa katsoin, niin yksi myös sanoi, että hän soitti 700 puhelua viikossa. Olisi pelkästään päivässä, mutta se oli niin kuin aivan absurdi määrä niitä soittoyrityksiä, mitä tuollaiseen niin kuin puhelinmyyntioperaatioon liittyy parhaimmillaan. Se tarkoittaa 700 häirintäyritystä, kyllä, joista vain niin kuin järkyttävän pieni osa osuu oikeaan aikaan ihmiselle, joka on kiinnostunut. Kaikille muille se on häiriö, joka keskeyttää jonkun johtajan homman. Se katsoo, että kuka mulla on soittanut, vaikka se vastannutkaan siihen, niin se miettii hetken aikaa, kuka mua yritti tavoitella. Kyllä. Ja miettii, että oliko tämä nyt joku asiakas, jolle olisi oikeasti ollut tärkeäkin. Tämä niin kuin häiriötekijä, niin se oikeasti alkaa nykymaailmassa tulee niin kuin entistä isompi ongelma, että WhatsApp puskee, niin kuin, siellä saattaa olla 30 kanavaa, kun puskee viestejä ja kaiken maailman. Ja niin kuin, mä luulen, että niin tulevaisuuden haasteena on se, että millä näistä häiriötekijöistä päästään niin kuin enemmän eroa, että pystytään käyttämään sitä niin kuin omaa tärkeää aikaa siihen niin kuin ajatteluun ja siihen, niin kuin, niihin oikeisiin asioihin. Ja siihen mennään omaa agendan mukaan niin. Silloin, kun mulle vastaattajana niin on niin. Oikea aika käsitellä tätä asiaa. Niin kyllä. Ja siihen tämä markkinointi automaatio auttaa. Se on avuksi asiakkaalla. Se auttaa, että se myyjä ja henkilö, joka on niin kuin asiakaspalvelutehtävässä, niin osaa olla oikeana ajankohtana yhteydessä. Pystyy lähestymään niin kuin sähköpostin kautta ja muuta. Joo. Ja näin. Mutta jos mennäänkö eteenpäin siihen projektipuoleen, eli miten sitten projektissa, kun lähdetään tekemään, niin okei, tänä päivänä niin maailma on muuttunut silleen, että CRM ei ole siis enää se, voisi sanoa, ainoa näkemys siihen asiakkaaseen, ei ole se yrityksen oma näkemys siihen asiakkaaseen, vaan asiakkaassa kerätty, asiakkaan käyttäytymistä kerätty tieto. Ja sitten kun lähdetään tällaista hanketta viemään läpi, niin siinä on monia, sä oot ollut kymmenissä ja kymmenissä hankkeessa vetäjänä CRM-puolella. Millä onnistutaan, millä epäonnistutaan? No palaan siihen, että niin kuin CRM-tietojärjestelmäprojekti on erittäin liiketoiminta. Se pitäisi olla erittäin liiketoimintalähtöinen projekti. Mä en itse asiassa kutsu sitä projektiksi, vaan prosessiksi, koska se jatkuu. Paljon yli sen varsinaisen käyttöönoton jälkeen. Ja siinä pitää ottaa kaksi asiaa huomioon, kolme ehkä. Vähintäänkin alusta saakka ihmiset miettii, että miten saada ihmiset mukaan siihen projektiin. Miten saada rakennettua heille sellaiset prosessit, että se data lähtee niin kuin rakentumaan oikeaan suuntaan. Ja se sitten tulee siihen just siihen niin kuin dataan tavallaan. Joo. Ihmisten data, sitä haluaa niin kuin eriyttää. Ja sitten kun se data on kunnossa, se on ihan sama mikä se järjestelmän teoriassa on. Kun data on kunnossa, niin loppuu on yleensä suhteeseen helppoa. Saadaan tehtyä markkinointiautomaatio oikeaan kohteeseen, saadaan tehtyä myynnin johtamista siten, että se niin kuin tieto on luotettavaa niin edespäin. Ja siihen tullaan tavallaan, että nämä kaikki tavallaan kiteytyy siihen, että kun ne prosessit on rakennettu systemaattisesti alusta loppuun saakka. Ei vaan mietitä, että okei, miten mä tuotan liidejä. Ja sitten sä katsot vuoden päästä, sulla on siellä tuhansia liidejä, joita kukaan ei käsitellyt. Sulla ei ole virtausnopeutta, sulla ei ole mitään virtausta CRM:ssä. Ei se toimi silloin. Et mä itse hyvin mielellään katson niin kun CRM:stä just sitä virtausta, että tapahtuuko siellä niin kun tavallaan, että liikkuuko se data eteenpäin, hyväksytäänkö siellä liidejä, hylätäänkö siellä liidejä. Molempiin pitää tapahtua. Alkaako sinne muodostua jonkunlaista suppiloa, onko siellä suppilassa virtausta. Miten sä käsittelet, tämä on ihan muutama tavallaan teknisempi kysymys tuohon väliin, miten sä käsittelet niin kun liidejä, kun
teoriassa olemassa olevalta asiakkaalta tunnistettu uusi myyntimahdollisuuskin on liidi. Kyllä. Ja sitten mä näen hirveän paljon organisaatioissa kuitenkin sitä, että liidiksi ymmärretään ja käsitetään niin kuin uusi asiakas. Jotenkin ne vanhoilta saatava myynti on jotain erilaista. No, tässä on tietysti aina vähän semmoinen konseptuaalinen ero organisaatioissa, että miten ne käsittävät asioita. Että liidi, myyntivihje. Myyntivihje on semmoinen, että se noin, jos yleistetään, niin sehän on semmoinen niin kuin häilyvä asia. Että jos ajaa jostakin, vaikka on rakennus, ajaa jonkun tontin ohi, katsoo, että jaha, että tuohon on mahdollisuus rakentaa vaikka. Siinä on niin kuin hankekehitysmahdollisuus ja niin edespäin. Ja sitten myyntimahdollisuus on niin kuin selkeämmin ja tunnistettu. Ja kyllä tietysti niin kuin aika monesti, jos mulla on olemassa oleva asiakassuhde ja mä käyn siellä juttelemassa, niin kyllä mä ehkä mieluummin laittaisin niin kuin sinne myyntimahdollisuuslokeroon ne, koska siinä se todennäköisyys niin kuin siihen kauppaan. Ollaan niin kuin mahdollisuusvaiheessa, että se ei ole pelkkä vihje, vaan kyllä siellä on ihan aidosti tunnistettu. Sitten voidaan tietysti käyttää kaikki tämmöiseen panttimääritelmiä ja muita niin kuin siinä. Mutta sekin on juuri sitä määrittelyä, että kun henkilö tulee tekemään sitä CRM-projektia, että yhteismitallistetaan ne käsitteet aluksi, koska niissä saattaa olla erittäin isoja eroja. Ja. Siis just tämä niin liidi on tyypillinen esimerkki, että markkinoinnin näkemys liidistä voi olla aivan toinen kuin myyjien välilläkin. Mulla on aivan hirveä ero. Me voidaan puhua rahallisesti siitä, että toisen liidi on toisen myyntimahdollisuus ja toisen liidi on jonkun prospektia ja toisen liidi on sähköpostiosoite tai se, että se näki sen yhden tyhjän tontin, mutta ei tiedä kuka se omistaa ja yhtään mitään. Et siinä niin kuin voidaan puhua kymmenistä senteistä tuhansiin euroihin sen yhden liidin, voisiko sanoa, matemaattista arvosta ja vaan pelkästään siitä, että ne jalostusaste on eri. Että toinen on niin kuin hyvin raaka ja toinen on niin kuin järkyttävän pitkälle viety. Kyllä. Mutta tämmöisellä neuvolla niin mun mielestä niin kuin yhteismitallista. Joo, yhteismitallista ja prosessit. Sovitaan käsitteet. Kyllä. Miten sitten toi datan puoli? Tää niin kuin puhuttiin siitä, että sen datan kuntoonsaanti on tärkeä, mutta sitä dataa myöskin otetaan yhä enemmän ulkopuolelta. Samaten tämä niin kuin master data puoli, tässä on viime ajat eletty jossain määrin sellaisessa niin kuin master data unelmassa, että pitää saada järjestelmät, yksi järjestelmä vastaa yhdestä datasta. Ja mä, jos mä lähestyn nyt sitä kautta, niin kun mä näen esimerkiksi itse, että useimmiten niin käytännössä niin markkinoinnin automaatiojärjestelmä toimii markkinoinnin CRM ja myynnin CRM on taas niin kuin, ne, jotka on myynti hyväksynyt kautta myynti löytänyt ja nämä on sitten synkronis keskenään, mutta periaatteessa silloin ei ole enää master dataa. Ja sitten tänä päivänä ostetaan tosiaan paljon dataa ulkopuolelta. Niin miten sä näet niin kuin näiden roolin tässä arkkitehtuurissa? Mitä pitäisi haluta? Tietysti, jos sen haluaa niin kuin kärjistää, niin minä itse kyllä lähtisin siitä, että organisaation kannattaisi niin kuin tuottaa orgaanisesti niin kuin oma data. Sen on ulkopuolelta ostettava data, niin se monesti vaan sotkee sen kokonaisuuden. Välillä ilmeisesti joutuu kuitenkin organisaatiot ostamaan sitä. Niin siis varsin liidipuolelle ostetaan ja sitten datan päivitykseen, eli esimerkiksi triggeritietoa siitä, että onko asiakasorganisaatiossa joku esimerkiksi olennaisesti kasvanut tai supistunut tai henkilö vaihtunut tai tämän tyyppistä. Niin kuin yritystiedon osalta se tietysti voi olla perusteltu, että katsoo niin kuin liikevaihtotietoja ja tällaisia. Olen iloinen siitä, että nyt tämä maailma on onneksi muuttunut semmoiseksi, että sitä dataa ei oikeastaan edes voi hirveästi niin kuin ostaa ulkopuolelta. Tai se on ainakin vaikeutunut. Joo. Silloin mennään entistä enemmän siihen, että se niin kuin organisesti tuotetun datan merkitys on kasvanut ja sillä luodaan sitä kilpailuotua siihen markkinaan. Ehkä tämä voisi sanoa näin, että järjestelmissä pitäisi pyrkiä säilyttämään se tarpeellinen
tieto ja vain se tarpeellinen, eikä pyrkii hilloamaan sinne jotain sellaista, jota ei ole kykyä ylläpitää, jolla ei ole tiedossa olevaa tarvetta. Tyylissä markkinoita, jos minä usein niin lähtee haluamaan kauheata määrää asiakastietoa, kysellä vaikka mitä. No. Ja samaten kun lähdetään ostamaan jotain dataa, jos sitä datalähteestä saadaan, niin se ammutaan mielellään sinne CRM jonnekin talteen, mutta voi olla, että sitten kerätään tietoa, jota ei kukaan koskaan mihinkään käytä. Aivan, ja sitten tullaan siihen, että siinä vaiheessa kun oltaisiin käyttämässä, niin kukaan enää tiedä, että onko se luotettavaa, koska siihen se ylläpito on jo mitään prosesseja. Aika moni organisaatio on nyt mennyt tämmöisen niin kuin esimerkiksi niin kuin markkinointi- ja automaation osalta niin Optin-malliin, että ei enää lähetetä sähköpostia mihinkään muualle kuin semmoisille, jotka on siihen antaneet luvaa ja semmoista. Se on ihan hyvä, hieno suuntaus. Joo, siis voitaisiin ehkä muutama sana GDPR:stä todeta, että nyt me eletään vielä siinä tilanteessa, GDPR on voimassa kohta, lähestytään vuotta, ja meillä on silti niin kuin järkyttävän vähän käytäntöä tiedossa. Se on nyt muutama keissi tällä hetkellä lehdistössä, jossa nämä datan myyjien käytännöt alkaa mennä tietosuojavaltuutetun tarkasteluun. Ja taaskin niin kuin, ehkä mun näkemys on se, että pitäisi olla kohtuullisen varovainen siinä, että mitä tietoa rupeaa tallentelemaan, varsinkin ulkopuolista lähteistä, ja se suuri riski on tietenkin se, että tuolta tulee joku tulkinta, joka muuttaa sitten jollakin yrityksellä se koko myyntimalli, niin kuin tuhoa sen nykyisen myyntimallin, jos se perustuu siihen, että ostetaan rekistereistä yhdistettyä tietovirtaa ja lähdetään sen perusteella soittamaan vaikkapa remonttikohteita läpi, niin se voi olla hyvin äkkiä myynti pysähtyy nollaan siinä vaiheessa, kun tietosuojavaltuutettu viheltää pilliin ja sitä kautta niin kuin, operaatiot, jotka rakentuu vain yhden menetelmän varaan, niin on aina vaarallisia. Kyllä. Miten sitten datan ylläpitokäytäntöjä? Onko mitään hyviä vinkkejä? No kyllä se kaikki kiteytyy nyt siihen ihmisiin ja siihen, että palaan niihin prosesseihin ja siihen, että jokainen myyjä ymmärtää sen oman vastuunsa sen datan ylläpidossa. Osittain sitä voidaan toki markkinointiautomaatiolla niin hoitaa, mutta kuitenkin se suurin työ on sitten asiakaspalvelulla myyjillä. Niin se on markkinointiautomaatiolla, tai oikeastaan se ei ole markkinointiautomaatio, joka sen tekee vaan se, että meillä on jotain sisältöä, jota me voidaan lähettää asiakkaalle, niin me pystytään sähköpostijärjestelmät tunnistamaan sen, että jos ei postimme perille. Joo, että sieltä tulee bounceja sitten ja sanotaan, että jos ensimmäistä kertaa tekee jotain markkinointiautomaatiokampanjaa isompaa kohderyhmää, niin kyllä sieltä aika isot prosentit tulee. Ja sitten monesti tullaan siihen kysymykseen, että otetaanko nämä kokonaan järjestelmästä pois nämä, vaikka ruvetaanko tutkimaan niistä muualta, että mihin sitä henkilö on siirtynyt. Joo. Monesti hän liittyy näihin työpaikan vaihdoksiin. Ja sitten tullaan niin prosessimessa niin vähän haasteeseen paikkaan, että löytyykö siihen henkilöitä tekemään sitä hommaa. Niin, sitä täytyisi tavallaan lähteä siitä, että jos se kuuluu jonkun omistamaan accounttiin, niin silloin sen accountista vastaavan täytyy tehdä päätös, että onko tämä henkilö, pitääkö se lehtiä uusi henkilö. Vaiko eikö, mutta johonkin se pitäisi aina virrata. Ja sitten taas liidipuolella nyt sille ei mitään väliä, että ne menetetään, mutta keskeneräisen prospekti esimerkiksi, jos on myyntikeissi olemassa ja henkilö organisaatiossa vaihtuu, niin se on aika tärkeä tieto. Eikä vaan kuvitella, että meillä on keissi auki, mutta henkilö sattuu vaihtaa firmaa siitä toisessa päässä sillä välillä. Niin kyllä. Voi olla, että se myyntiennuste, kaupan todennäköisesti aika lähellä nollaa siinä kohtaa. Joo, näin on. Mutta hei, siinä alkaisi ole kaikki. CRM-rooli 2019 on jossain määrin erilainen kuin se on ollut tähän asti. Eiks niin? Joo, kyllä ihan. Ja jonkun aikaa mennään tällä eteenpäin. Ostokäyttäytymisen muutos, toisaalta sisältömarkkinoinnin ja ylipäätänsä niin kuin markkinoinnin roolin nousu B-toiminnassa niin on muuttanut sitä tasapainoa. Ja
mä nyt en näe, että se olisi mitään olennaista uutta ihan äkkiä tulossa, enemmänkin tyhjien täyttymistä vielä. Niin, ainoa mikä tässä on tietysti vähän iso aihe on tämä artificial intelligence, että sen varmaan sitten vähän taas muuttaa näitä CRM:ejä jollain aikataululla. Että... Joo. Mutta taas niin väittäisin, että keskimääräiselle esimerkiksi tämän podcastin kuuntelijalle, niin ne n-t, eli kappalemäärät on tyypillisesti aivan liian pieniä, että siellä AI:lla olisi mitään merkitystä. Sitten jos me puhutaan kymmenistä tuhansista liideistä kuukaudessa esimerkiksi, niin sitä alkaa olla aika paljon helpompi muodostaa sieltä koneoppimisella tunnistusta. Hei, kiitos, että kuuntelit ja kiitoksia. Seuraavan kertaan.